jotenkin värikäs ja iloinen ja tietenkin kaikkea sitähän UIT aina on, mutta nyt kun näki itse sen sitten paikan päällä, niin se oli jotenkin hieman rauhoittavaa katsoa sitä, jotenkin sitä jännittävää ja aika paljon tunteita kävi läpi. Ihana. Kokonaisuus oli ihan käsittämättömän hyvä ja sitten kaikki pienet detailit siellä, niin ihan todella upea. Hieno musa, makea rakenne. Ja jotain uutta tässä on nyt ihan selkeästi. Siis mä oon ollut tämän fani niin kovasti tää on mennyt eteenpäin koko ajan. Tää oli minusta nyt ainakin tuntuu, että tää on paras. Kyllä tykkäsin. Ihan koko keston ajan viihdyin. Mä rakastin sitä. Se oli hauska, se oli koskettava, se oli taitava, se oli vauhdikas, se oli kaikkea mitä UITin pitää tehdä.